Joo, mä tuun. Mä tuun. Jossain no. Tuo päin rähisee arkki. Joo, varmaan tunnelis veikka. Piha. Etupiha. Piha. Yksi. Okei. Okay. Tossa. Katolla yksi. Flessi 5-4. Ihan vitu rette tässä. Fuck. Flessa on ihan vitu lujaa. Se on Little Nova One. Se oli mun mielestä lopa. Varo. Ne pommit tulee. Tähän näin. Joo. Joku jää tohon näppiin varmaan. Mä menen piskalle sisään. Heitä naatteja sisällä. Tuolta tulee shottei. Meitä kattoo kaks tiimiä. Oi. Jäi. Tulee takaa. Mä en voi ottaa sitä. Batteri mennä. Asella saamatta. Iip. Vessa. Oot hullu jos just. Vittu mä ounaan täällä ihan vittu lujaa. Holy fucking guacamole. Anna vaan niille, mulla on yks sekunti. Tässä ulkoni jossain alhaalla. Vessa. Meni tuon. Tulee lisää jostain. Oi vittu. Men takana on. Se reitti. Ole katoo. Flessinä. Se katto. Se oli pätikkä. Eli 6 siihen taas. Vähän lisää. Mä oon sieltä. Luut tosin tän paskas jo. Mä tullut nyt ylös. Joo. Holdan vaan. Kattoo. Hyvä. Yks on tuolla taloossa. Sieltä. No, haulikko luotiin. Ei oo. Tos. Voiks tossa ikkunasta ampuu? Voi. Ammutaan pian. Lessen. Nousin. Ammun vitun pahasti ohi. Ei vittu. Toinen. Ikkuna. Fuck. Phoenix menee. Joo, 50. Phoenix menee. Ui vittu. Joo. Mulla on pieni vaan. Kaks haulikon luotiin. Paljon nauta. Mennään lähelle. Joo. Mä oon tässä jo. Mennäs koko ajan. Fles. Eka. Jäi. Tuo päällä. Less beamet. Ihan vittu litra one. Oh my god. Oho. Taka. Näin 7. Meni johonkin. Katolla. Tulkaa. Tällä. Mä oon katolla. Less. Yks. Little one. Täs Don! Takkaan se. Kato ovi. Hyvä. Nice. Vitu hyvä. Siinä on sieltä patseimalla aina. Mä otan noin lait. Tossa on tommonen. Herran jumala. Täällähän on kunnon kyytiä vittu. Mennään tonne vai? Juu, siellä ne yhdet oli. Hei, ottakaa tosta, jos tarvii hiiliä. Mä otan tästä multitun. Me muuten lähtee. Ku mistä vittu mua on muuta? Tulti. Tuolta. Mennä evakuilla, mulla on evakuilla. Okei, poppaa, päälle vaan. Missä se on? Siin, pihas. Oi! Pyörikö ympyrää tässä vähän jos pinnaakka. Hei, niillä on chippi tänne päin, niin mennään tänne suoraan. Oot perään. Niille tuli törtti.
Juu. Päälle vaan vittu. Tuossa on tarkkittu tuolla ylhäällä. Juu. Ja sit... Sit naa taas. Smokeis yks. Purple. Niin no, mä näen niin. Tos. Vittu ku... Osuttu ihan vähän. Yks. Tulee tänne. Kuskee tol vitu revetantin. Fles, ihan vitu fleset. Kuulisi sieltä paskana. Nohko, otan sen. Tuonne menee breissi. Hei, tuon kyllähän rinteet. Ei vittu, mun takaa. Oh my god, tota, vittu. Mä jään. Vittu, tässä on vapaa. Toi. Mikä noin lähellä? Juu. Snuffles, sä saat sen. Done. Jumpi. Uhuu! Ai ne okei, oli viimeisiä. Joo. Hyvää vitun duunia, let's go! Mä oon vähän niinku mä kyllä... Mulla oli batteri menossa, niin kun mä näin, et sä meet downiin. Mä... Siin mä tiesin, mulla on kultainen, että on päätä. Joo, mulla oli fokus ihan toiseen suuntaan. Mä heitin vaan niitä pihalle siitä ringistä sillä pallolla ja omuin perään. Sitten joku oli jo mun perseessä. Oli vähän unluikin, mutta vittu hyvä momentumi. Äijä pisti kyllä kaikki joikkeliin siinä vaiheessa, kun omat oli ressi hommassa. Tuli semmonen tiiäksä tilanne, kun sulla on peacekeeperi, pelkkään talofaitti ja sulla on hyvä boltti, niin vittu sä vaan meet siellä silleen. Joo, ja sit Mad Magic, kun sä juokset vielä silleen, niin kuin toiset vaan jää vittu. Sä vaan jäät jalkoihin, kun sä oot siellä talossa. Jep. Mulla oli kultainen nokto.